No niin, Viikinki Halme, 2 ottelua. Ensimmäinen pistevoittoon ja toinen toisten tietojen mukaan tyrmäykseen, menee ja tiedä. Osku Kanervaan toi vihjeet Viikingistä Tom Schöberille. Tony Messenger, lähtöisin Pohjois-Englannista. Entinen pikajuoksija, karateka ja potkunyrkkeilijä. Karatessa ja potkunyrkkeilyssä Euroopan mestari ja kansainyhteisön mestari, näin meille on ilmoitettu. Harri Piitulainen, ovatko nämä miehet kovia? 2. Onko Toni Halme sellainen, joka lyö todellakin kulmassa tuon miehen kahtia? Kyllä, se tuntuu ihan yksi höyhesarjalla, että heillä on raskaampi kaveri kehänsä. Ei tässä vielä osaa sanoa yhtään. Toni Halme on tosin pikkupoikana nyrkkeilyt Viipurin nyrkkeilijöissä. Joo, minäkin kuulin tuossa tämän lukemaan. Sitten hän löi vartaloa ja vastustaja putosi polville, että ei tämä nyt kovin murskaa ole vielä muuttanut. No niin, Tony Messenger ilmoitti, että hän on siis 3 kertaa nopeampi kuin Viking. Ja nyt me katsomme, riittääkö nopeus, kun Viking ajaa miehen nurkkaan ja takoon ja tyrmääkö? Tyrmääkö nyt? Joo. Vartalo tuli nyt kovia lyöntöjä. Kaveri putosi, että osaa nyt tästä sanoa sitten yhtään mitään. Ensimmäinen erä, tyrmäys, ja näin tämä kuusieräiseksi suunniteltu ottelu päättyi siis todella nopeasti. Toni Viikinki Halme, Osku Kanervan löytö Kaliforniasta, 3. ottelu, 3. voitto.